tarinat elokuvissa? Pohditaanpa tätä hieman tarkemmin. Joskus se syntyy roolihahmon kääntäessä päätään. Joskus roolihahmojen kohdatessa toisensa. Kukas te olette? Minä asun täällä. No, kukas te olette? Minä olen Turolf T. Sarma, tämän elokuvan kertoja. Ja nyt minulla on kiire jo seuraavaan kohtaukseen. Monet tarinat alkavat keskeltä tapahtumia. Niin tämäkin. Mutta mitä todella tapahtuu? Mikä tekee hetkistä elokuvissa merkityksellisiä? Joidenkin mielestä tarinoiden pitää edetä Aristoteleen draamankaaren mukaisesti. Tarinat vaativat sankarinsa. Tässä niitä ei ehkä ole. Ja tässä kohtaa minä muutin kertoja ääneksi. Jotkut tarinat kertovat epätoivosta tai toivon löytymisestä. Ehkä, kuten tässä tarinassa. Tänään, tänään mun sydän räjähtää. Kammiot sen näin verestä täyttyy. Tänään vain sinut eessäin nään. En muuta enää nähdä pystykään. Nyt mä tapaan itseni. Onko sinulla laskuvarjoa? Ei tietenkään. Olen tämän elokuvan itsemurhakandidaatti. Aivan. Laskelmieni mukaan törmäyksen voima tuolta korkeudelta hypätessä vastaa henkilöauton nokkakolaria betoniseinään 80 kilometrin tuntinopeudessa. Kuulostaa vitun hyvältä. Varokaa siellä alhaalla. Kohta pläsähtää kuin mätä tomaatti. Joskus laskut pettävät. Laskeuduin alas pehmeästi kuin Maija Poppanen. Tähän maailmaan tai seuraavaan. Yleisin ja myyvin teema elokuvissa on silmitön ja järjetön väkivalta. Aiheen ympärille voisi perustaa esimerkiksi tappeluklubin. Maailmassa riittää näitä Tyler Durdeneitä. Anna se pullo mulle sieltä. Mikä pullo? Sulla on se mun pullo tossa. Ei mulla ole mitään pulloa. Ota sen taas. Sulla on se pullo siinä. Ei mulla ole mitään. Ota sen pullo. Ei mitään pulloa. Anna pullo siitä. Anna. Ei mulla ole mitään pulloa. Hei, pois sinne lopettaa. Tommoinen sä Not. Noin vitus. Todd. Suomalainen yhteiskuntakin on jakautunut menestyjiin ja uhreihin. Tässä heistä muutamia. Entä jos kuva muuttuisi sarjakuvaksi? Sanoit, rahanpesua vai? Ahneus on liikkeelle paneva voima. Me ollaan sankareita kaikki, ihan jokainen. Kato, paitsi raha ei nuku. Miten se merkitys tarinaan oikein syntyy? Onko se kuvassa valmiina?
Vai? Tuleeko se kuvasta itsestään? Mutta viime kädessä se syntyy kai jokaisen katsojan mielessä. Mutta en minä näitä tiedä. Tulin vain palauttamaan pulloja.